Tupek ei ole tässä terve. Meikäläinen on taas vähän reissussa, en ole kotona. Ja missäs mä oon? No mä oon Five Star Tattoo Turenki. Ja täällä tutussa paikassa ollaan. Ja hyvä ystäväni Mika Saarto siinä tekee. Mitäs sä Mika teet? Mä piirrän tästä tämmöstä kalvoa tämmöisestä Brain Hats taskasta, mikä lähdetään kohtuulle tekemään. Joo, näytätkö sä vähän minkä näköinen tuo? Tän tyylistä pitäisi tänään laittaa nahat. Se on aika upeeta. Mitäs mieltä rouva Anna on? Hieno tulee. Vähän annoskateus. Joo. Ja sitten vielä tehdä tommonen. Täällä Anna ja Mika tekee tattoota, niin kannattaa katsoa sitten tuolta Vasepuukista löytyy kanssa ja sieltä voi laitella viestiä ja kysellä kanssa. Mutta me jatketaan sitten, kun aletaan tekemään tota, niin nyt ollaan aloittelemassa ja tuohon pitäisi tulla sitten, että miltäs Mika näyttää. Hyvä. Joo. Nyt on homma alkanut jatkuu ja on jo hyvän aikaa Mika siellä taustalla ja tosta näkee mitä tulee, niin onko nyt paremmin? Breivin tai niinku rukoilevat kädet. Tommonen siitä tulee ja katsotaan sitten miten se edistyy tässä ajan myötä. Niin, homma edistyy, on tauon paikka ja tästä näkee, se on oikeesti hieno. Hieno siinä, että kyllä on, tulee upea meikäläisen mielestä ainakin. Ja kyllä on ilolla tätä kertoa, missä on tehty Five Star Tattoo Turenki. Mutta odotellaan, että tauko ohitte ja pääsee jatkaa. Pitkä odotus on valmiina ja se on hieno mun mielestä. Ja sit siinä on päivämäärä siitä mulle tärkeä kuva. Ja kiitos Mikalle tätäkin kautta. Five Star Tattoo Turenki ja siellähän se artisti takana olikin, niin kattokaa näitä meikäläisen videoita, on muitakin tattoo videoita, missä on timelapsina ja sun muuta ja jos haluat kuvaa täällä Kanta-Hämeessä, niin Turengissa Five Star Tattoo ja löytyy myös Vasepuukista ja sieltä saa hyvin yhteyttä kanssa. Ja ei mitään muuta, kiitos, että katsoit tämän video ja tärkeä juttu tähän loppuun. Muistakaa pitää itsestänne toistanne erittäin hyvää huolta. Moikka moi!